Nyt pitäisikö vaikka, että minä, Veltsu ja Vili vaikka, tai joku tämmönen ja sitten... Jopassa. Niin. Niin mennään, että lukaa tänne meikän luokse, mutta sininen takki. En oo kaukana aina. Ja lopuksi sitten mennään. Mennäänkö me, mennäänkö me vähän silleen koko heissa silleen poru, niinku poruksa silleen sitten, joo. Ei ihan vielä. Ei, ei mennä vielä, odotat se Japikä kattoo sun tilanteita, mikä sillä on. Mitä? Tappelee tuossa faktorin vierellä katoon. Okei. Okei. Nice. No nyt se missä on ne kaksi piippua. Niin se joo. Tosi iso tasainen katto se. Joo. Niin. Okei. Okay. Tulukaa perre. Se... Onko se paljon porukka? No kyllä tuolla luvut heiluu saas. No niin Japi, mene sinne alas se vittu alat reu. Ei vittu, 1, 2, 3, 4, 5. 7 pelleä tuolla katolla. Jep. Ei saatana. Mehän päästäänkö lähelle tuonne. Haulikon pitää mennä lähelle. Niin niin, sitä mä mietin, että mun pitää mennä melko lähelle tuonne. Joku voi soluttaa tuonne alueelle ampuun sitten, kun ne tulee tikkaa tietenkin alas. No Japi, Japi voisi alkaa rätki jo siellä. Vittu saatana. No, eikä nyt se tuo faktoryyttykön. Vittu. Mä tuun nyt vestistä ja mä oon tämän mäen päällä jo. Kun täällä on no tää niin, tiede. Mutta juuri voi jäädä sinne, ei kaikki. Minä jään tänne ylös. Niin. Pystyttäis länsipuolta sniputtaa noin kaikki tänne katolle. Sit mä sinne ide alueelle jotenkin halutaan ja jäin. No niin, niin. Laakea. Laakea. Joo. Mistä päin? Musta tuntuu, että idästä. Jos tän tuota mahdollisesti sen toisen industrialin. Ketä, mihin sitä laakea tuli? Meidän lähellä. Meidän sportilla. Lähtää etelee, etelee. Okei, mä en näe sua ihan. No vittu, ei tuolla näkyy tuolla siilojen alla, näkyy äijä. Meikä on täällä, minä. Siellä, sä oot siellä siilojen. Mä tuoks se suoraan alueelle päin? Niinku tosta ihan aukion poikki. Tästä vittu lopulta saa lammella juoksen. Okei. Okay. No niin, mennään mekin. Sen kerrostalo industrialin katolla pellaa. Okei. Onko joku meistä? Joo, ei oo meistä, ei oo meistä. Ei oo. Joo, tuo. Okei. Sisällä se näkyy, sisällä se näkyy. Mä lähdin jo menemään sinne alueelle päin. Joo. Mitä? Mä lähdin jo menemään tonne alueelle päin. Se on varmaan tämä joku vitu guardi. Niin. Lost sight, en näe. Ja Japi oli se, joka oli siilojen välissä. Joo. Joo, ja mä oon menossa samaan paikkaan nyt. Japi, tiedätkö sen rakennuksen, missä se äijä tuot? Lakas? Niin onkin, joo, ampuu jonnekin. Kuka juoksi äijän vierelle? Meikä. Okei, joo, mä näen sut. Mitätkö Japin jossa? Japi, onks sä missä on niin? Siilöntyks, joo. Tuon talon katolla äijät, se onkaan suoraan, ei se tuo talo. Matti, mitä? Pellaaja! Missä? Missä? Tuli tänne saatana siilöntykö, sillä oli sininen bändi, tappoin. Hyvä. Kattokaa... Mä oon kiviajalla. Missä ääkin omaa tomaa tässä kiviajalla, mun squad on hukaansa. Mulla on täällä jäljessä meitä vastaavaa tulitusta jostain. Mitä otit te tulitusta? Mä tummattin sun ei päästä. Kuuluu luutajat! Lakoksi. Vili juoksee, Vili... Mitä sä saatana? Suoranta jäi että. Joo, mä en vaan tiennyt, että vähän se katoo. Japi, näitkö äsken? Joo, kuoliko? Kuhuuta. En oo varma, ei se tainnut kuolla. Hei, shh, kuhuuta. Puhuuko ne meistä? Päästäkö hyökkää tuonne... Päästäkö tulittaa niitä vitun luutajätkiä? Joo. Me on tapettu kaksi luutajätkää Santun kanssa varmaan. Tai se toinen ei oo kuullut tuo mä en oo varma, kaksi kertaa mä ossuin siihen ainakin. Tai ainakin kerran. Hei, varmaan no, niin, siellä on vitusti äijä jossain maassa, ne kaikki on kadonnut tuota katolta. No. Tuolla talon katolla, siellä voi tulla ikkuna. Ei onko kellään näkyvyyttä tänne siiloille niinku? Ei oo. Tuolla menee joku. Punaisella bagilla. Ei oo. Tappeluhallista, joo, tappeluhallista länteenpäin siellä. Tulee siiloille. Siiloille tulee yksi. Kiviä okay, on pitkin, alueen sisällä. Ja millä alueen sisällä? Tulee... Joo, siellä juoksee enemmänkin porukkaa, se on niinku... Siellä ei. Pisää siis täällä siiloilla. Tulee siiloista etelään. No teistä on...
Joo, teistä soutin päin sieltä siiloista, niin kuin, jos te niin kuin pakitatte sitä ja katsotte oikealta, niin se on niin siinä suunnassa. Niin täältä, joo. Jonkun pitää katsoa tätä on tästä. En oikeastaan, kun mä kattelin tämän. Mä katon vähän se leikki. Mä oon täällä, mä oon niinku täällä Vestimäessä. Katos, niin pullosin alas. Aina sun misähän sä oot täällä? Vili. Niin. Tuutko käymään kurkkaan? Ai mä oon sun takana. Onks sun vihreä reppu ja korkar... Kypärä. Niin. Käypä korkkaan. Joo, mä oon sun takana. Mä oon ihan sun takana. Antti on musta vasemmalla just. Ei. Joo, mä oon sun takana. Komarvo hallilla liikettä. Siellä sisällä. Tai pihalla. Laskopeidimosiikka oli. Komarvo hallille 257 metriä. Se on teillä, näkyy tuolla hallilla. Siellä oli monta äijä, varmaan 3-4. Komarvo hallilla, meni sinne, tai mä en oo ihan varma mikä halli tuo on, mutta... Tuo on monen monikerroksinen. Joo, missä on ikkunoita paljon. Sinne meni 3-4 äijää sisälle. Matti, Japi, siinä on 260 metriä matkaa. Pitäis pystyä ampumaan tonne sisälle, jos ne tulee sinne. Joo, sinne näkyy sisällä. Joo, sillä... On tuossa alakerrallakin. Alakerrassa. Juoksee tänne päin. Ammun. Huuta. Nyt hyökätä. Tossuun. Vili. Ne meni maahan siellä, mallin sisällä. Joo. Vili, mä oon takana. Ne ampuu meitä. Joo, ne ampuu äsken meikä, mutta ei se osu. Ylimääräinen chatteri. Tuolla on liikettä tuolla hallin. Varo, mä tuun suolaan. Hyvä, tuolla. Ai, meikä osu. Hyvä. Meikä meni tajuuttomaksi. Ai. Ja asut sinä just. Mä en kyllä tiedä kukaan. Tappoi yhden. Vilikin tappoi yhden tuohon. Mä osuin yhtään ja... Hyvä. Tule pallo. Se on tullut mikään bandag. Tapoi vissi yhden luutaan. Tulee kutia jostakin. Tuota ylhäältä tulee kutia. Ootapa, täytyy eka... Se sun tappaja eka. Mistä ylhäältä laakin? Ei vittu, mä oon vähän jumissa täällä. Nyt mä voi oikein jarra tällä hetkellä. Alko tuota, jos mä tuun ite tai joo, ne ampuu. Mä tuun koeta. Hei, kello on punainen reppu. Ei kellään. Ei oo kellään. Tappoi yhden. Varmista vielä. Joo. Ui vittu, tuolta tulee tuolla vitu, tuolla talo. Katolla, siellä huoneessa äijä. Ylhäällä huoneessa äijä. Siellä on niin, tikkas. Joo niin, se näkyy luuta seinän läpi. Joo, ammuin. Onks sä Japi vielä tajuussa? Joo, tajuuttomana. Niin mitä mun pitää tehdä sun? Bändäke lait. Siellä on sisällä. Miten se toimii? Meet vaan mun kehon viireen ja laitat tätä bändäke. No varmaan se juoksee tyyppi tuolta. Hei, joo niin juoksee fressi vasemmalta. Mennä suoraan sun vasemmalta. Suoraan sun vasemmalta, että juoksee fressi. Suoraan sun vasemmalta. Siellä alhaalla vielä tuomilla ei. En mä pysty laittaa sun bändäke. Mikä tulko sitten et? Pystytkö nää laittaa morfiinia mulle? No varm... Oota, pitäisikö se tulla sen vahingon, VF Contents? En mä, mulle vaan check pulse ja VF Contents. Mä mittaan, pitääkö mä ottaa kätteen ne vai? Liidaat joku fressi tuolla, saa mut tois. Ammut zombi, äläkä liikaa. Tää kätteen ottaa se vitu no, bandake. No, heti sanonu. Apple bandake. No niin, I'm too far away. Kuka on se mun veres? Mä kuolin. Kato, jäpi vittu. Hei, tulee tuu militarit sen tuolta... Mä aamu. Älä veri tuu et... Joo, mulla on tarinat, kun on kylmä. Voi helvetti. Latta asti. Komodoro oli vasemmalla puolella pelleen siellä nurussa. Me ollaan. Tää... Kai. Sieltä tulee laaki sieltä. Ampuu meikaa vissiin tuolta. Just sieltä tikasua. Portaitte sieltä. Ja sitä kurkkii joku sitä katoa. Mä tajuto. Mun osuu josta. Mä tajuto edelleen. Tuli takasi tajuihin. Mä juoksen vestiin suoraan, mä käyn ylös. Mä tuun Jeesus sun, mä oon halunnut. Mä en mitään sitä ajaa liimähden eteen. Kurkki taas se äijä sieltä katolta. Mihin te oikein menit? Me ollaan tässä samalla alueella. Mä en spliidaa. Mulla on tässä. Mä menin vaan tajuun. Okei. Mut mulla on ihan harmaa ruutu. Joo. Pysäyttä sen jokin puutaksen, mä oon halunnut. Joo. Mulla on tota saline, mut mulla on sitä starttikittiä siihen ollenkaan. No, tuolla tuo fressi tuolla vasemmalla. Vaikka ammuttu. Täällä on joku ruumis. Mä tappoin yhden jäsenin komarvahallin vieressä. Joo, okei. Vihreitä, musta... Kulu kombainus, kombainus. Ne kombinit. Joo.
Lake, lake! Joo, lake tulee. Mistähän se tuli? Ei mitään vaan. Lähä juokse. Joo. Jostain alle. Täällä näkyy yksi ei. Veltsu, väkkäile karku. Lähen. Joo, en näe. Lähti pääs no, karkuun. Meni tonne siilojen väliin jonnekin karkuun. Ei vittu. No, tuossa oli jo. Tää ossut, hyvä. Ajaa. No tuu tänne, älä... Tää tuu enemmän aitaa vasten, tää osuu. Me enemmän sinne aitaa vasten, sua on eteenpäin ja oikein. Oletteko te missä päin? Mä oon vieläkin täällä siiloin tykönä, niin mistä mä vaan... Siiloilla on vissiin pellaa ja... Matti, mulla meni ihan kaikki nakantilaakin paska. Hei, kuka oli? Oliko Santula... mun mosini? Mä makaan ihan paikalle, niin... Joo, mä oon siis asemalla. Juu, näistä. Sä näet, katot pikkusen oikealle ja eteen. Meet takaisin siihen kulmalle. Katot pikkusen niin eteen, pikkusen oikealle. Ah, sä oot siellä jo. Joo. Joo, no niin, mä näen. Ja Roskalan takana on vitusti porukka. Joo. Tuolla rakennuksen mut ei saa. Mut ammuttiin siihen kulmalle. Unkonsius. Mistä sitä ammuttiin? Siihen kulmalle. Unkonsius. Nyt mennään. Joo. Mä näkkiin sää ja mä en kerennyt vaan ampua sitä. Lo, kaks kutia. Ui vittu, jostakin nyt ammuttiin. Ei mä pöydin Jarnolta korkahousut. Mulla on kerrostalolla, ei vittu trompeli akru, ei voi mennä perään. Back. Kerrostalon katolla ja siellä sivuilla on äijä, se on täynnä äijä. Se komaruho halliko. Juu. Mä sain pristinen, mulla oli onneksi ne liivit, mä sain pristinen liivit takasittelen. Pressi. Mitä jäpi on, missä jäpi on? Se on kuollu jo aikoja sitten. Niin, voisit päivätä takas. Joku ampu. Kuka räiskii mitä? Minä räiskin. Mä räiskin tonne katolle ihan vituus. Mä sain monta osumaa niihin veltsuun ampuihin, mutta ei kuollu. Mä vaan löydän nyt. Kuoliko veltsu? Unkollisuus. Pakoppa Santtu hoidettu. Missä kohti veltsu? Sinä... Makkaa tosa hallin kulmalla. Aijaa, justiinsa niinku aijaa sisällä. Sinä tuolla... Vittu, no äijät näkyy seinien läpi välillä tuolla. Niin näkyy. Kato, Vili, koko ajan sinne pitää pressiä, vittu, niin sitä voi olla vaara. Mä saan ainakin piettyä nuo kattoajat sillä, että ne ei voi reiskiä sieltä. He on pressi tuossa sillalla, pressi sillalla, varo. Pressi tuossa sillalla, kautta saa sekin pressi. Joo. Se varmasti antaa niille vittu, voi spottaa niitä. Siellä taas yritti kurkkia taas. Antti vissiin särkee laseja sillä. No varmaan osuin lasse, joo. Hei, siinä on siiloilla yksi äijä, kuka on? Mene, se on minä. Mä pian täällä. Mä kuolin. Veltsu respawnia takaa. Joo. Mulla ei oo pandake, mulla meni kaikki ruinediksi. Melkein kaikki kamat paskana. Ei, serru, vittua, restartasko? Ei jumalauta. Oi vittu. Vittu. Mä oon tosiaan justiinsa sata eteläpuolella. Mulla on makarvi. En tiedä missä oot, niin tuhaa. Hei, mulla on... Nordfestiilli. Joku äijä. Syömisääniä kuuluu. On hakkatakin akkaa tällä vittu, sulla äskovassa selässä. Sulla on lagittaa. Jos sä oot äskossa, niin mulla on alle aika yksi boksi. Mä tappoin sen. Äsko... Joo. Katotaan nimeä. Joella joku. Siinä, mitä laskee mereen? Readymy testament. Saattaako sanoa yhtä, että mihin mä späiväisin? Mä späiväisin tämmösen sillalle. Ja mä otin osuma. Mä oon muuten ihan vierestä. Selkää tulee laki. Auttakaa joku. Mä kiipien tänne katolle ihan viliruumiin. Pysy hengissä, saat. Posini, se on Nordivesti hillillä tuli mun selkää, eikö? Osu kerran ja selkä yhtään. Eikö oo vieläkään kuollu? Juokse eteläpäin. Juokse rantapäin, mene tähän puu alle. Mun on pakko pandaa tämä kuolle. Mä oon hallin kato. Eikö mulla ei oo pandake? Hyvä juttu. Hei, mitä vittu mun AK tällä katolla? Mitä vittua? Se äijä on hakemassa Vilin ruumista. Wow. Mulla on semmonen ongelma, että mä en pysty pandaa ettei kun mulla pandake. Jos tää katoo se äijä, se oli tällasen äijä. Millä katolla? Täällä vituu komaruun hallin katolla. Okay. Tappoin. Ampukahan se kuitenkin mua sitten. AK. Eikö se mun siini oli? Mä ammutin, joku. Mä en saa pandattu itteen. Kiime.
Tuu sinne, missä mä... Onko sillä etuase? On ase, on ase. No kun mä oon mun mielestä ammuttiin just sieltä suunnalta. Okei, okay, no mä oon melkein liikin sieltä. No, mä lähden... Ei tässä oo muutakaan mahista. Mä muuten kuolen joka tapauksessa. Hui! Vittu, kuka? Vittu! Noni, mä otin laaki. Mä oli, kuoli. Nopeasti sisään, ja... Kuoli. Mä kuulin kanssa. Ottamustin taloon sisälle. Sinne medikalle. Mä oon tällä siiloon. Täällä on vittu kaikki paskana tällä äijällä. Tääkin nagaantin kuteen jo jonkun verran. Kuoliko juuri? Mä tuin ne. Mies. Katolla on. Laukaus. Tappoin ne äijä. Hyvä. Mun mielestä kyllä yllättävän hyvin pärjättiin tässä. Tää on tää Jerkerin tappaja todennäköisesti. Luku alaspäin mä eli kuoli. Etälä enää ammuttiin tästä mun osakunnan. Ammuttiin ne katolle. Joo. Mistä sut ammuttiin? En tii. En saa mitään eri. Joo, mä en näistä ruumista. Tuolta sieltä vitu junaan raiteelta jostakin. Joo, se löysin. Jos mä menisin taas, jos mä menisin taas. Mä menen hakemaan se Eetu-ruumiin sieltä katolta. Ei, kun mä oon sinne ihan lähellä jomasta. En saa otettu. Siellä vilin ruumissa se vituu ja toiseen ja ruumissa on asseita ja kai. Johonkin näille maan. Miksikään tän ei suostu luuttaa, mutta... Ei tää ollut mitään muuta kuin repeateria. Se ei muuten ehkä sitten ollut se Jerkkerin tappaja. Tuolla on pellaja, yllälämäis, meistä 2.50 pois. Jokseko joku halli? Joo. Joo, en vaan saa otettu murmikamoja tältä. Kiitos, Days. Normi. Joo, tuolla on tänään. Jokseen pohjois. Noin on pursuit. Varmaan listii meikä tänne, kun mä yritän. Pursuit. Sais nyt tästä tuon akantin talteen, mutta ei. Tulee tänne päin, tulee tänne päin. Eikä saa kaiken luutettu, vittu. Luuttaaminen peli on niin perseestä tässä pelissä. Joo, no mä en saa ainakaan ruumista niitä kas. Joku muu ehkä mä saisi otettua ne irti tosta. Mä juoksin. En. Mä luulen. Kattelee tänne. Joo. Joo. Vihu, missä on vihu? Osu, tippu. Joo. Eteni. Missä Eetu? Täällä komarvuhallin katolla. Vähän taaksepäin ja vasemmalle. Joo, siinä, tässä. Kato pulssi, onko kuulla taas? Strong pulssi. Mä eksikytän tuntä. Strong... Jos sanoo, että se ei oo hengissä. Laukasko? Mä en tii... Mä ampuin sen! Joo. Liukui sen ruusun. Eikä se on lukija vaan mitä. Irrota en ollut se kattonut sitä, kun sitä ei voinut eksaminettaa sitä tyyppiä aluksi. En pysty ottaa tätä varta. No niin, no se on siinä sit hide. Riilokka. Älä, että sä voi vielä tukka mitä vittää oota tän riilokan. No en mä pääse enää käsiksi ruumiin. Ei kinosta. Riilokka. En mä jaksa. Mä vaan antaa mulle muutama kuulla. Jegalli. Joo. Eikö joo, mulla... Se oli se hosti, Atservu, tämä eventin hosti. Thank you.
Natal, Emilio, Miller, Craig, David. Haistakaa paska. Three, two, one, go!